näitä herrat. Ei tappioita. Hän tulee Helsingistä. Hallitseva BBC-liiton ylemmän höyhen sarjan maailmanmestari Eva Wahlström. No niin, siinä on pieni nyrkkeily asiantuntija. Miten sä luulit ottelussa käy? Luulisin, jos mun pitäisi lyödä vetoa, niin mä luulisin, että voittaa silti yhdellä tai kahdella. Yhdellä vai kahdella pisteellä? Niin tiukka ottelu. Oh shit.